Mitä tekee vähän purtu? Onks tää ok? On. Tässä on siis ruohokoukku ideana, että se puree. Jep, se tulee sieltä niinku... Joo, eli kato heiton jälkeen, että se Jep, se tulee tuolta näkyviin. koukku on piilossa. Niin nyt kun me kavastetaan kaistaa, niin aloitellaan ainakin näin. Mä en ikinä siis näin isoa viehettä edes käyttänyt. Niin. Hauenkalastuksen tärkein juttu on vastaisku. Et sit kun sä tunnet nypäsyn, Niin sit vaan vedät ylös. vastari, Joo. suoraan taivasta kohti. En mä oon tottunut heittää jos näin painavaa. Joo, mä vielä kohtaan. Ei mä sitä meinaa. Et mä jaksan heittää tän 2 metrin päähän maks. Kais vaan sisään. Ihan kunnolla sisään. Kallista. Näkyy. Kävikö? Joo. No, mulla on se vielä se merinovilla se kaunuri. Mut mulla on siis Kaata hiilillä. nyt käy. Ai, sä unohdit taas vastari. Mä tein, mutta en mä tajua tehdä noin. Hyvä Simo. Se kävi ihan tässä. Joo. Ja näetkö sä nyt sun koukku on esillä? Joo. Siellä on käynyt. Joo. Noniin. Mut en mä oo tottunut, kun mä oon vetänyt sen siis inttei. Jos sä jotain tunnet, niin mieluummin vastari kun Jep. kadut. Äsken mä olin vielä juon kahvia ja kaikkea. Ja nyt tässä alkaakin kahvia olemaan ihan toissijasta. Jälkeen just kun se vanha mörssäri tullut eläkepäiville tänne. Joo, onko se kiinni? Mä kuulin, Jesus. Siis se oli joku delfiini. Näetkö se? En, mä kuulin vaan ihan hirveä ääni. Joo, siis tossa ruohon takaa on. Kato. Ei maistunut koukku. Sehän ampas niinku ihan hulluna. Joo. Joo, mä näin. Se on kunnon. Se on ihan siinä samassa kohtaa. Pistääks mä kans siihen? Heitä. Sitten ottaa heti sit ruohon vielä. Kato. Joo. Haluatko kamerana? Onko Simo valmiina? Ole valmiina. Joo. Stop. On. Nyt On. Hyvä. On. Hyvä Simo. Onko iso? Ai, tää vetää. Hyvä. Anna se mennä. Siihen pääsee haukeamaan. Nyt ajasta. Anna se vetää meidän takkyri. Ei mun taakse. Joo. Mun sydän hakkaa. Anna se vetää. Hyvä. Nyt Simo, kelaat tänne. Joo. Hyvä. Älä löytä. Pappa vähän alas. Nyt on sitä. Anna mennä. Antas, sulla on hyvä hauki. Me nähdään se punainen pallo. Joo. Nyt se alkaa väsyä.
Oh, mun sydän hakkaa. Oh, mun sydän hakkaa. Noniin, lautaset pieni. Oh, mamma mikä veto. Jumalauta, toi on ahven. Oh, jalat täräjäni jo. Joo. 91. Yes. Hyvä, päästä vaan. Kaveri. Tää on tärkeä. Hyvä. Näin, menemään. Jee! Hei! Jumalauta. 91. 91. Ja vielä hyvä, kun tuli tää sade tähän päälle. Se oikein intensifioi.